Kuolema. Tuliko sinullekin vaivaantunut olo vain kuullessasi, kun sanoin sen ääneen? Miksi? Kuolethan itsekin vielä jonain päivänä. Minä kuolen. Perheesi kuolee, minun perheeni kuolee. Siinä missä kaikkien muidenkin perheet, joille elämän lahja on suotu. Miltä kuulostaisi ikuinen elämä? Aika jehnaa, mutta mietitäänpä vielä hetki. Miksi ostat äitien päivänä äidillesi mieluummin aidon kuin tekoruusun? Tekoruusahan on käytännössä ikuinen eikä lakastu ollenkaan. Aitoruusu taas kukoistaa vain sen hetken ollen kauneimmillaan juuri ennen kuin kuolee pois. Se seikka, että elämä on vain hetkellistä, tekee siitä niin arvokasta. Mutta miksi kuolemaa pelätään? Koska ihminen ei tiedä, mikä kuoleman jälkeen odottaa. Ihmiset ovat kautta aikaan spekuloineet kuoleman jälkeisiä tapahtumia. Osa siksi, että saisi elämälleen suuremman tarkoituksen. Toiset taas pelkäävät tietoisuutensa loppumista ja haluavat uskoa sen jatkuvan myös maanpäällisen elämän lakattua. Oli miten oli, uskontoja ja teorioita kuoleman jälkeisestä elämästä on ollut koko ihmishistorian ajan, ja tässä videossa käsitellään 5 mielenkiintoista skenaariota. Itämaisten uskontojen keskeisin oppi on, että kuollessasi sielusi jättää vanhan ruumiisi ja palaa kaikkeuteen eläimen muodossa. Eläimellä olisi sama sielu kuin ihmisellä, jonka sielu siirtyi eläimen muotoon. Tosin buddhalaisuus kiistää sielun olemassaolon, jonka johdosta kyseisessä uskonnossa puhutaan lähinnä jälleen syntymisestä, eikä suinkaan sielun vaelluksesta. Jälleen syntynyt sielu eläimen muodossa ei muistaisi edellistä elämäänsä ihmisenä ja olisi syntynyt jumalaksi, puolijumalaksi ihmiseksi, nälkäiseksi aaveeksi, helvetin olennoksi tai joksikin eläimeksi riippuen karmasta. Karma määritellään punnittaessa ihmisen hyvät ja huonot teot tämän elämän varrella ja mikä on niiden vaikutus tulevaan. Ihminen syntyy aina uuteen ja uuteen muotoon, kunnes paha karma on lähtenyt kokonaan tämän sielusta. Buddhalaisuuden mukaan ihminen kiertää jälleen syntymän kierrossa samsarassa, kunnes valaistuu ja saavuttaa nirvanan. Alkuräjähdys on nykyaikana eniten tukea siipiensä alle saanut teoria tietämämme maailmankaikkeuden synnystä. Teorian mukaan maailmankaikkeus syntyi äärimmäisen tiheästä ja kuumasta tilasta noin 13,8 miljardia vuotta sitten, niin kutsutussa alkuräjähdyksessä. Tuosta hetkestä lähtien on avaruus laajentunut jatkuvalla syötöllä miljardien vuosien ajan, mutta se mikä tulee ylös, tulee myös alas. Eräs potentiaalinen tapahtuma maailman lopuksi on nimeltään loppurysäys. Jos kaikkeuden tiheys riittää pysäyttämään alkuräjähdyksen aiheuttaman avaruuden laajenemisen, se saattaa kääntää sen kutistumiseksi, mikä olisi alkuräjähdykselle vastakkainen tapahtuma. Kaikki palaisi jälleen samaan olomuotoon kuin alkuräjähdyksessä, sillä energia ei häviä kaikkeudesta mihinkään. Kaikkeuden ollessa taas äärimmäisen tiheässä tilassa syntyisi jälleen uusi alkuräjähdys ja vastakkaisesti aikanaan uusi loppurysäys. Tapahtumat vuorottelisivat jatkuvasti, josta seuraisi ikuinen syklinen kaikkeus. Tutkijoiden mukaan tämä ei kuitenkaan säilyttäisi elämän mahdollisuuksia, vaan päätyisi lopulta lämpökuolemaan. Mutta muistetaanpas fakta, että ihminen ei vielä tänäkään päivänä tiedä mitä musta aine tai pimeä energia ovat, ja miten ne käyttäytyisivät kyseenomaisessa tapahtumaketjussa. Mikäli syklinen kaikkeus pitää paikkaansa, tapahtuisi kaikki jokseenkin täysin samalla tavalla yhä uudestaan ja uudestaan, sillä energia ei häviä maailmankaikkeudesta mihinkään. Montako kertaa olisit katsonut tämänkin videon? Kenties 1,000,000. Hei, olisit kokenut kaikki elämäsi asiat ja ylipäätään elänyt identtisen elämän ikuisen määrän kertoja tähän päivään asti.
Ja tulisit kuulemaan tämänkin lauseen toisen mokoman kertaa ikuisesti kertoja tulevaisuuden aikana. Ihmisiä ei välttämättä ole olemassa tavalla, jolla itse ajattelemme olevamme olemassa. Sen sijaan saatamme elää simulaatiossa, jonka joku on joskus käynnistänyt ja jonka joku saattaa minä hetkenä hyvänsä lopettaa yhdellä napin painalluksella. Ajattele, mitä tiedämme maailmankaikkeuden synnystä. Kaikki alkoi äärettömän tiheästä pisteestä, joka räjähti. Tiedemiehet eivät tiedä, mitä sitä ennen oli, koska sitä ennen ei ollut aikaa. Myöskään tietokonesimulaation sisäisessä maailmassa ei ole mitään ennen kuin joku käynnistää simulaation. Ihminen kykenee luomaan ohjelman, tuttavallisemmin pelin. Paina starttia, niin virtuaalikot alkavat pelaamaan jääkiekkoa telkkarisi sisällä. Yhtä lailla, ennen oman pelisi käynnistystä peliä ei ollut, joten mikäli pelillä olisi tietoisuus, se ei olisi perillä ennen käynnistystä tapahtuneista tapahtumista, sillä niitä ei ollut vielä tapahtunut pelin sisäisessä maailmassa. Samalla tavoin ihminen ei tiedä mitä alkuräjähdystä ennen oli, sillä simulaatio sai alkuunsa juuri alkuräjähdyksestä. Miksei joku muu olisi voinut komentaa? Ohjelma luo universumi, joka noudattaa näitä ja näitä lakeja. Kuten tiedämme, maailmaamme säätelevät matemaattisilla kaavoilla ilmaistavat fysiikan lait. Sellaiset kuin suhteellisuusteorian E on yhtä kuin MC toiseen, Ohmin laki U on yhtä kuin RI, tai dynamiikan laki F on yhtä kuin MA. Myös tietokonesimulaatio on tehnyt ohjelmoja määrittelee millaisia lakeja simulaation kappaleet noudattavat. Jos simulaatiossa eläisi tarpeeksi kyvykäs olio, se voisi havainnoida ympäristöstään näitä lakeja, kuten Albert Einstein, Isaac Newton tai George Simon Ohmin ovat tehneet löytäessään äsken mainitsemani lait omasta maailmastamme. Entä meitä ympäröivä materia? Parhaan tietomme mukaan se koostuu rajallisesta määrästä alkuaineita, molekyylejä, atomeita ja kvarkkeja. Tietokonesimulaation näytöllä maailma puolestaan koostuu esimerkiksi rajallisesta määrästä monikulmioita ja pikseleitä. Maailman kaikkeutemme on ollut olemassa noin 13 miljardia vuotta. Ehkä se aika kestää simulaation ulkopuolella vain sikäläisen sekunnin murto-osan. Muistellaan omaa teknologiaamme 40 vuotta sitten. Videopelien huippua edusti Pong-niminen yksinkertainen pingissimulaattori, jossa valkoinen neliö kimpoilee ruudulla 2 mailan välissä. 30 vuotta myöhemmin meillä oli Sims. Peli, jossa pelaaja ohjailee ihmishahmoja arkielämään mukailevassa elämäsimulaattorissa. Nyt, vuonna 2017, seikkailemme peleissä uskomattoman realistisissa kolmiulotteisissa maailmoissa, mikäli Minecraftia ei lasketa. Miljoonat ihmiset pelaavat samaan aikaan ja pelien taso paranee joka vuosi. Jos kehitys jatkuu, ihmiskunta voi hyvin todennäköisesti kehittää ja käynnistää seuraavien satojen tuhansien vuosien aikana omaksi viihteekseen tai kiinnostuksekseen simulaatioita, jotka vastaavat elämää, jonka nyt koemme. Mutta entä jos joku on jo käynnistänyt sen, ja me olemme osa sitä kyseistä simulaatiota? Vaikuttaahan tämä maailmankaikkeus toki meidän silmissä isolta, ja heti tuleekin mieleen, että kuinka näin iso paikka muka voisi olla simulaatio. Suuruus on suhteellista. Siinä missä ötökän silmissä muurahaiskeko vaikuttaa valtavalta rakennukselta, on se meidän silmissä pieni kasa havunneulasia. Yhtä lailla jopa meidän tuntemamme avaruus voisi olla vain tietokoneen ruudun kokoinen jonkun toisen lajin silmissä. Viime vuosien ajan yhä useampi hyvin arvostettu tiedemies pitää kohtalaisen todennäköisenä ajatusta, että elämme simulaatiossa. Osa tiedemiehistä on sitä mieltä, että elämme 20% todennäköisyydellä simulaatiossa, toiset taas pitävät lukua jopa lähempänä 100%. Mikäli elämä simulaatiossa on sen luoja sanoin kuvaamattoman kehittynyt älyllisesti, hän olisi kyennyt luomaan älyllisen ja tunteet omaavan rodun, joka olisi itse pähkäillyt ja päässyt perille siitä, että elää simulaatiossa. Tai ehkäpä simulaation luoja on ohjelmoinut osaan ihmisistä tiedon, jotta he pystyisivät kertomaan simulaatiosta, nähdäkseen miten muut ihmiset reagoi. Joka tapauksessa, huomenna sohvalla istuessasi, saattaa näkökenttääsi pamahtaa teksti "Simulaatio loppu". Häviät lopullisesti, eikä sinua oikeastaan edes ikinä ollut olemassa.
Kaikista mahdollisista teorioista on taivaaseen tai helvettiin päätyminen yksi uskotuimpia. Pähkinänkuoressa jokaisen meistä sisällä on sielu. Kun kuolet, sielu irtautuu ruumiistasi. Riippuen tekemistäsi valinnoista elämäsi aikana, kadutko syntejäsi tai uskotko Jumalaan, päätyy sielusi joko taivaaseen tai helvettiin. Minä olen ylösnousemus ja elämä, joka uskoo minuun, se elää vaikka olisi kuollut. Johanneksen evankeliumi 11. luku 25. säe. Jeesus sanoi myös, että he, ketkä kieltävät Jeesuksen pelastajanaan, lähetetään iankaikkiseen kärsimykseen helvettiin. Helvettiä kuvataan Raamatussa lähinnä kuumaksi pätsiksi, tosin jotkut mieltävät sen myös ikuisena kadotuksena. Taivas taas on ihana paikka, jossa kohtaat jälleen kuolleet ihmiset, joita rakastit, ja vietät onnellisena iankaikkisen elämän, vailla edes yksittäistä murheen tunnetta, ollen jatkuvasti iloinen ja autuaan oloinen. Monet taivaaseen ja helvettiin uskovat ovat sitä mieltä, että maanpäällinen elämä on vain lyhyt testi, josta valikoidaan ihmiset seuraavaan pysyvään paikkaan. Ei mitään. Tässä teoriassa ei olla niinkään mitään ihmeellistä tai jonkun asteista mystiikkaa, kuten lukuisissa muissa kuoleman jälkeisen elämän uskomuksissa. Kun kuolet, se on siinä. Ei mitään. Täydellinen hiljaisuus. Kaikki mitä elämäsi aikana koit, ihmiset joita rakastit, tunteet joita tunsit, maut jotka maistoit tai hajut jotka tunsit nenässäsi ovat poissa. Tyhjyys. Ei mitään. Et tunne edes tyhjyyttä tai elä jonkin sortin mustassa maailmassa kuolemasi jälkeen, sillä tarvitsisit elävät aivot, jotka voisivat käsitellä mustuutta. Et edes tietäisi olevasi kuollut. Kaikki olisi juuri niin kuin silloin, kun et ollut vielä syntynyt. Ihmismielen on hyvin haasteellista käsittää kyseistä ajatusmallia, et tietenkään pystyisi tuntemaan mitään, koska sinua ei olisi olemassa. Mutta jotta ajatusmalli tyhjyydestä helpottuisi, kuvittele mitä tunsit vuonna 1473. Ei mitään, olisi samanlaista.